Finlock Wisdom House on atriumpihainen CLT-talo, joka on persoonallinen muunnos Tuusulan asuntomessuilla ihastuttaneesta Hetena-talomallista. 161-neliöisessä Finlock Wisdom House-talossa on suuret ikkunat ja terassi meren suuntaan. Sisätiloissa nähdään modernia arkkitehtuuria ja lämmintä massiivipuuta. Atriumpiha, joka on osittain katettu, hämärtää sisä- ja ulkotilojen rajoja ja tekee talosta ilmavan ja valoisan. Oi. Ihana! Atriumpiha! Ihan mieletön. Betonilattia oletan ja hienosti ton puun kanssa toimii. Ja kato, meri näkyy ton atriumin läpi. Ihana. Mennään kattoo keittiöä, mutta sitä ennen kurkataan tästä nopeasti veski. Täällä on ihana terrakotan sävy. Niin on. Se onko tosi kaunis. Kaunis sävy. Ja sitten keittiö. Tässäkin on vesipiste ja liesi vierekkäin. Suoraan tuonne, aika muuten katso tuota maisemaa. Mihin kaikkialle? Maisema on mieletön. Se on kortti. Mitäs tykkäät tuosta lattiasta? Mun mielestä tää on tosi hieno. Mä oon itse mietin silleen, että varmaan just pöly ei näy niin hyvin. Totta. Pidän siitä. Ja sitten terrakottaa on sama kuin tuolla hienossa vessassa oli. Nämä materiaalit ovat tämmöisiä raffeja. On puuta, tiiltä, betonia. Mutta tää on silti kuitenkin aika tämmöinen raikas. Mun mielestä ei yhtään tumma. Keittiö ja olohuone, tää on aika kompakti tila, mutta yhden ihmisen kodissa niin ei se varmaan kauhean massiivinen tarvitse ollakaan. Ja toi on kaikki kulminoituu tuohon upeaseen maisemaan ja tuohon päätyikkunaan, mistä näkyy toi meri. Näissä materiaaleissa näkyy jotenkin tää rouheus, mikä tuli tuossa tiilessä ja betonissa. Täällä on niin kuin terastuolit. Aika kiva. Totta. Ja sitten tuossa pöydässä toi puun tuntu. Ja kuparinen takka. Hana oli kuparinen. Sekin kantaa. Koko ajan kaikki. Ja tuossa taideteoksessakin on vähän kuparinen. Aika hauska, vaikka on kyseessä CLT-talo, niin siihen on saatu toi uritus. Näyttää, että se olisi hirsipinta. Totta. Jatketaan eteenpäin. Mennään tuohon viereiseen tilaan katetulle terassille. Tämähän me mennään niinku ympäri. Siirrymme ulkotilaan. Ja hei, takka! Täälläkin. No muuten mietin, että niin siirrymme ulkotilaan, sen huomaa muun muassa siitä, että tää vaihtui tää lattia. Niin. Koska nyt näin kesällä tätä ei ehkä muuten huomaisi. Totta. Mutta aika kiva, tän saa auki kokonaan. Eli toi atrium aukeaa silloin tuonne merelle. Ai niin, senkin saa. Nee. Aivan mahtavaa. Tästä tulee sellainen ihan jättiatrium megapiha. Mutta sä oot ihan oikeassa. Täällä oikeasti häviää se tunne, että onko se sisällä vai ulkona. Tällainen tää on. Ja näin kesällä tosiaan just tuntee, että tultiin ulos. Niin. Katto hävisi, siitä se nyt viimeistään tietää. Mutta onhan se ihan mieletöntä, kun sä oot tän ulkotilan näinkin lähelle tänne. Tavallaan monta muita tiloja, mitkä on ympärillä. Ja tää on tosi kaunis. Tähän ihanat kukat. Kai siihen voisi laittaa vaikka marjapuska. Tai puu. Astumme taas takaisin sisätiloihin ja tällä kertaa kylpyhuoneeseen. Ja täällä jatkuu tää sama hieno rouhea meininki ja kupari. Tosta on kulku terassille suoraan ja tässä on sauna. Oi, ja nyt on lauteet oikeinpäin, kun miettii maisemaa. Kyllä tässä kohteessa varmaan tämä kokonaisvaltainen pohjaratkaisu miellytti mua eniten. Tähän jäi kaikki nämä tämmöiset päätoiminnot isosti tähän avotilaan. Ehkä just siihen rauhoittumiseen tarkoitetut yksittäiset tilat oli vähän niin kuin omassa siivessään. Tää on päämakuuhuone. Ja kato, lattiamateriaali vaihtuu. Totta. Täällä on tosi rauhallinen tunnelma. Niin on. Ja täällä on kylpyhuone. Täällä jatkuu rouhea sävymaailma. Kyllä. Ja 2 allasta. Aika hienoa. Se on jotenkin vain makeen näköistä nämä altaat. Niin on. Ja täällä on vaatehuone. Aika kiva pystyy aamulla oikeasti pukeutua ja hoitaa aamutoimet tässä samalla. Mutta aika harvoin kyllä näkee, että ne on täällä tavallaan niin kuin kylppärin toisessa päässä. Totta. Täältä löytyy meditaatiohuone. Tekee muuten hyvää, kun on vähän sileitä seinää myös tuon puun rinnalla. Totta, ja ei ole lampua. No on tossa lamput, mutta ei ole kattolampua. Niin. Mutta ajattelin, kun on kynttilät on päällä. Sitten vierashuone. Oi, täällä on hieno kaappi. Täällä on niin hieno kaappi ja käsittääkseni asukas on tänne tuonut ja toivonut, että täällä on paljon niin kuin hänen vanhoja kalusteita ja tarkkaan on mietitty, että mitkä tänne tulee. Toimisto on täällä ja tästä on aika kivat näkymät. Niin on.
Kirjainen on muuten jotenkin ihana. Musta se on Niin tosi kotosa. Ja just nimenomaan tolleen, että siellä on oikeasti paljon kirjoja. Se kyllä luo semmoista kodikasta tunnelmaa. Ja pihalla on jotain, mitä mä haluan sulle näyttää, käydä vesellä. Täällä on tulipaikka. Ja ihanat nämä askelmat kuntaan Niin on. keskellä. Siis täällä on oikeasti tulipaikka. Kyllä. Tää koko polku ja kaikki on jotenkin tosi kiva ja kotoisa. Tässä on ihana tunnelma. No niin on. Tuossa on oikeasti tämmöinen kuoppa tuolle tulelle. Me ei nyt syty edes sitä. Ei. Me otetaan hetki tästä tuulesta ja sen jälkeen mennään vähän vielä mukavampaan paikkaan pötköttää. Mukavampi kuin tää vai? Joo. Täällä on Mikko meille vendakeinut. Kuule, Askolassa tehty. Joo. Tämä alaosa on tehty puukomposiitista. Siihen on käytetty siis muovijätettä, kierrätysmuovia. Miten hyvä. Tämä pinta on oikeasta puusta ja se on käsitelty öljyllä silleen, että se kestää ulkona vaikka talven yli. Se on ihan älyttömän hyvä. Mutta siinä ei kuule ole kaikki. Tässä asennossa, missä ollaan näin pystyssä, voidaan vaikka nauttia joku ihana drinkki. Mutta sitten kun tästä otetaan tämä kapula pois ja nostetaan kädet tänne, niin Oi. No, tää kohde oli tässä. Mitäs mieltä? Kyllä mä tykkäsin. Tuo atrium oli oikeasti ihan älyttömän hieno. Ja sitten se materiaalien tietynlainen rouheus. Mä tykkäsin siitä. Siellä oli vähän niin kuin betonia, siellä oli puuta, terästä ja sitten vanhat kalusteet. Se oli ihana, kun se oli tuotu sitä. Tää oli tässä. Oi. Mennäänkö taas alas? Joo.